Uusi koronavirus tarttuu pisaroiden välityksellä. Näitä pisaroita syntyy, kun sairastunut henkilö yskii tai aivastaa ja lähikontaktissa pisaroita joutuu toisen terveen henkilön limakalvolle. Virus voi tarttua henkilöstä toiseen myös käsien välityksellä. Sairastunut henkilö esimerkiksi yskäisee käteensä. Sen jälkeen hän kättelee tervettä henkilöä, joka sitten vie tuoreeltaan käden omaan suuhunsa. Kyseessä on hengitystievirus. Virus ei tartu ihon lävitse. Jos pinnoilla on tuoreita pisaroita, tartunta niistä on kyllä mahdollista. Ensinnäkin saippua liuottaa viruksen ympärillä olevaa rasvavaippaa ja näin virus tuhoutuu. Tämän lisäksi käsienpesu vedellä ja saippualla ja käsien hierominen samanaikaisesti yhteen toimii mekaanisena puhdistajana, jolloin virukset ja bakteerit irtoavat käsistä ja veden mukana huuhtoutuvat viemäriin. Kädet pitää kuivata huolellisesti, koska kosteissa käsissä mikrobit viihtyvät paremmin kuin kuivissa käsissä. Jos sinulla on lieviä hengitystieinfektion oireita, kuten lievää kurkukipua tai nuhaa tai yskää tai lievää lämpöä, sairasta kotona. Muista kuitenkin ottaa yhteyttä omaan työnantajasi ja sopia poissaolosta. Jos sinulle tulee vakavia oireita, kuten hengenahdistusta tai yleiskuntosi selkeästi laskee, ota yhteyttä omaan terveydenhuoltoosi saadaksesi sieltä neuvoja. Minä puhuisin mieluummin fyysisen etäisyyden pitämisestä. Eli pidetään toisiin henkilöihin metri pari etäisyyttä, vältetään kättelemistä ja vältetään osallistumista tapahtumiin, joissa on paljon ihmisiä. Pidetään kuitenkin yhteyttä läheisiimme ja ystäviimme esimerkiksi soittamalla tai netin kautta. On tärkeää, että pidämme huolta henkisestä hyvinvoinnistamme.